Täällä on Steppo, tänään me kuvataan Clash Royale, eli joo. Tässä videolla me olisi tarkoitus avata Clan Chesti, koska en ole vielä avannut sitä. Ei ole ollut pystynyt nyt kuvata moneen päivään koulun ammattikoulua sun muuta. Kaikkea tästä perusripusta, mutta joo. Ja viikolla mä unboxasin tän, eli Helogin. Älyttömän hyvä, jos tätä osaa vaan käyttää. Mä oon jo harjoitellut tässä muutaman battlen ja sitten mulla on tämä. Vähän perustella sitä Gagaa. Eli joo, lopetetaan tämä selittäminen ja avataan tää chesti tästä näin. 1200 kultakolikkeja. Noni. Alku nipoloimaan. Ei varmasti tuu täällä legendaryyli. Jos tulee, niin myös on hatullisen kakkaa. Mitä mä teen Mirrorilla? En mitään. No joo. Ihan perustollinen ripulska chestihän se oli. Mutta päivitetään nyt tämä. Tää tekee nyt tän jälkeen lisää damage, eli 64. Onkohan tää hyvä? Voi se olla. Eli ne nyt nipoloi. Sitten mulla on tämmönen. Joo. Voitaisiin nyt tästä yksi battle ja lopettaa tää selittely tässä videossa ja tai muutaman battle. Ja tota niin noin. Kun me ollaan se battle pelattu, niin voitaisiin mennä toinen battle. Jos me voitetaan se nyt. Mä en tiedä, että voitetaan se, mutta mehän pitää kokeilemaan. Onneamme. Areena 7. Nyt alkaa nipoloimaan. Tää on vähän liian niinku aika kallista ja leikki. No niin, hienoa. Ai nyt mä justin. Tähän me keksin tällä niinku puolustus. Nyt lähti nännit nipoloon. Nyt me voidaan katsoa tuhoida tää. Ei se kerkes lyödä, miten tuolla on noin paljon HP:tä. Oho, se on häkkeri. Mut sille meni aika helkutisti eliksiiri tuohon hyökkäykseen. Eli me voidaan tehdä tästä vasta hyökkäsäkin päällä. Noni. Tehdään sit semmonen temppu, kato siitä. Katsotaan nähdä sitä tähän nähdä säppi. Häkkeri! Ei nyt, nyt tuli tuhkaa kun on mulle. Tää ei nyt toimi, kun mä en oo moneen päivään kato pelannut battleja. Mä oon unohtanut jo, et miten puolustetaan. Toi jäädyttää tuhkaa. Hei Twitch, tapaa nyt jo itses. Nyt tää pitää tappaa. Ja pitää saada henki pois. Ei nyt mä kuolin. Vai se menee tällaisen. Etsillä! Aika helkutin kallista tää tekki. Se teki kyllä, että tää saa tän uskon tän pelin kanssa viikolla tehtyä. Voidaan toi jonne. Tää pitää tuota. Otas tämä. Se kerkis pyörä sitä häkillä toisen kerran. Häkin päällä. Nyt me muuten lähettää sitä hyökkäykseen. Mm-hmm.
häkkeri. Kuole. Etsillä! 7 HP kattu välttää. 4-5 etsillä, no niin. Nyt alkaa kuule nännit nipottelemaan. Nyt me saadaan käydä täydessä auki. Rovnsest. 440 tuollaista ihmeellä. Heti alko tulee tätä ihme Elite Barbaria, otetaan niin... Se oli ihan hyvä. Mä joskus käytin sitä, kun mä yritin päästä tähän areenaan, niin... Se toimii ihan hyvin, kun mä sain silloin käyttää sitä dekkiä, mutta kato, kun mulla on tehty noit helogeni, niin en mä enää sitä tarvitse. Päivittää sitä tästä. Täällä on kyllä ihan helvetin eeppiset näihin äänitehosteet. Paljon tää seuraavaa tarvii? 100. Päivitetään tää tästä halpa päivä. Sitten tää tekee 200 tää marke, kun sit tää on OP. Mutta joo, nyt se tekee joka 106. Voidaan 34 minuutin päästä pyytää tosta noita kortteja. Mutta, kato, niin tämän mä päivitin levelysille, niin nää. Mun pitäis tää saada level 6, koska tää on aika OP tää Hawker Rideri. Mennään tästä uus päät, ei vaan niin. Mun pitää kattoo, onks nyt tullu näitä viestejä. Joo. Reject, moi, ois kiva päästä sun klääniin. Vie profiili. Pam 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 pam. Päästä tää nyt toi. Mikä kumpi se näistä oli toi? Päästäkää please. Tällaisella kuule päästä ketään. Piu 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 box piu. Mennään toinen päälle. Jos me tää voidaan, niin meillä on häkit päällä. Nyt lähdetään hyökkäykseen. Eikö tässä 10 eliksiiriä tullut täyteen? Voisi laittaa jäävelkuten taas. Tuota ei saa päästä ikinä noin päästä. Milläs me nyt tänne sitä? Tällä. Ei se kuollu kokonaan, nyt se kuolee. 98, näillä on ihan älyttömän vähän. Kerätään nyt tää eliksiiri tästä näin. Että me voidaan jollain puolustaakin sit, jos noin hyökkään. Heitetään toi tosta tonne noin tuloseen. Etsillä. Sitten me vielä tuotaan tosta noin tuo toinen torni. Sitten me vielä jäädytetään. Ei me jäädytetäkään nyt yhtään mitään, tää pitää tuoda. Kuulin kun tepoilta lähtee henkiä nopeesti. Tää pitää tulla myös. Oh, ei! Nyt nänni nikolla nyt täällä nikolla. Pidän nyt miettiä, ei mun kannata tonne yksinällä, että kun ne tuhoaa sen hetkessä. Onko nyt kannattaa ehkä? Ja sitten terve, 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 perse. Ei. Tää pitää estää. Nyt mä muuten kuolin. Ei, älä tuo sitä hoppeliä.
kahvien. Etsimä! Näitä toinen taas voitetaan tätä battleja. Toinen battle putkeen koodin. Golden Chase. 2065. Mut joo. Tässä voisi olla nyt tän videon battle. Siis mennään vielä yksi friendly battle tästä näin. Ja sen jälkeen me voitaisiin päättää tämä video tähän näin. Mutta aika jännä, että tässä videossa niinku voittanut jo kaksi battleja. Ja sen takia, kun mulla on nää häkkärikortteja, niin se johtuu siitä. Nyt tulee turpaa. Nyt tulee turpaa, tajutko? Nyt tulee jäävelho. Tuho ton. Se jäädyttää sen, nyt se on jäätynyt. Nyt näet, kun raiskaa ton. Sitten tää menee tästä näin. Noin. Miten ne laittaa toisen? Niillä on joku... Jäädy. Okei, no nyt ei ollut kyllä mitään järkeä, mutta tässä oli kato järkeä. Okei, ehkä ei ollutkaan. Mutta meidän pitäisi nyt saada tästä... Ai niin joo, nyt meidän pitää battlen, eihän tässä nyt ole niin paljon väliä. Eliksiiri, kun se jää yks tollanen henkiin. Jos painetaan kato toi kato tonne noin, se kestää kauan, kun kävellään. Niin täältä pesee. Tajutko täältä pesee? No niin, sit meidän pitää hyökätä tonne toiselle, ei me kannata tätä kolmella. Koko taidolla kruunulla voittaa, kun ei oo mitään säänsejä. Häkkeri kuolee. Tulkaa tässä on jäävelho tosta tuonne. Nähdässä tuonne, nähdässä tähän näin. Nyt lähti nännit nipoloimaan. Nipola voimat käyttöön. Nyt lähdetään kyllä tekemään apusevänkkeri hyökkäys tonni puolikas. Pitäis nähdä tosta tuonne noin. Häkkeri hyökkäys. Tää toimii näköjään tää kuitenkin yhdessä hyvin. Tää toimii ehkä liian hyvin. Joo. Tällainen video tällä kertaa. Muistakaa ihmeessä kommentoida tästä mun uudessa tekistä jotain. Ja tässä Clansestissä tuliks tää hyvä vai huono ja tälleen näin. Mut ei se muuta, että se on ensi videon pariin. Moro.